Aurinkoista ystävänpäivää, Elina. No hyvää ystävänpäivää, Nuppu. Tervetuloa Toivakka-ralliin ja vauhdikasta ystävänpäivää. Vai mitä, Sami? Kyllä. Kiva kun tulitte ja kiva kun tulitte sinne ja hauskaa rallia kaikille. Kiitos ja tsemppiä päivää. Livestream tarjoaa KK Auto Oy. Täällä ollaan Toivakas. No terve taas. 3. kertaa Toivakka-rallissa nyt tällä uudella kokoonpanolla. No onko sä nyt voijellut hyvin ne sukset? Kyllä. Me laitettiin jarruihin rasvaa, että ne ei pidä turhaa hyvin. Saako lähettää terveisiä? Ilman muuta. Terveisiä kaikille kanavan seuraajille ja Toivakan kunnassa tapahtuu tänään. Yleisesti sitä fiilistä tuoda ihmisille tavallaan esille tämä, että mitä kaikkea täällä tapahtuu päivän aikana. Toivottavasti ei jäädä nyt tonne, että siellä on aika kylmä, mutta ajellaan fiksusti maaliin ja katsellaan miten muuta ajelee. The evening you go to sauna. Yes. We love Finnish sauna. Very good. Amazing feeling in the morning. Ja me palaamme sitten näihin tunnelmiin, kun seuraava auto tulee lähtöviivalle. Kerta kaikkiaan kuulee miten hienosti. No moi! Moro! Leinit on lähtennä. Ollaan lähdetty palelemaan. Tuliko teille toppahousut-matka? Tuli kyllä kaikki mitä autosta löytyi. Joo, nyt ei jätetä mitään niinku arvailujen varaa. Joo, ei todellakaan. No meillä on siellä nyt kameramiehet valmiina, että katsotaan minkä näköisiä rinkuloita sä sitten sinne pätkälle vääntelet numeroiden lisäksi. Yritetään, ettei nyt molempia kylkiä näytettäisi kumminkaan aina. Ei, eikä pohjapanssariakaan kannata ruveta vilauttamaan. Kivaa päivää. Kiitos. Anna jo ystävänpäivä, hyvää ystävänpäivää. Sitä samaa, ihan hyvä fiilis. Noniin, haittaisiko toi pikku tauko tossa? No piikkasen, mutta mitä se, niihin pitää tottua. Kasasit sitten uudelleen. Niin. Joo. Kerkisittekö käydä makkaralla? No ei ole vielä keritty. Joo, mä ajattelin, että tossa kun oli toi pikku tauko, että ajattelitte käydä Ei me maltettu lähteä. vyöt kiinni ja kypärä päässä koko ajan. Jännittää. Perhana, mikä maksaa? No niin, mutta se on hyvä. Nyt käy ja kukkuu, ei muuta kuin menoksi. Kiitos. Hyvä. PM7 Juha Hentonen ja Juha Hakuli. 2 vuoden ajoilla kanssa välillä harrastelemaan rallia. Toivottavasti päästään ehjänä läpi. Rallissa parasta on live-lähetykset. No hei! Terve! Mikä biisi? Otetaan tähän semmonen kun jos näet, oot kärsimätön kun me kohdataan. Ei huule sula enää kuumaan suudelmaan, niin ymmärrän mun aika mennä on. Me teemme parhaamme. Hyvä. Mites teidän valmistautuminen pakkassäästä huolimatta? Ihan hyvin, me katsottiin eilen nuotilla kaikki hyvät runkipaikat ja nyt me lähdetään katsomaan, missä on parhaat makkaratulet. Siellä oli hauska, sä et kuule näitä. Se tilasi, että jos on hyvät makkarat, ei jauhomakkarat, niin pitää heilutella ja santtuakin saa olla. Se valitsee paikan. Selvä. Toivottavasti terveiset meni perille. Kyllä. Sitten 98. Siellä on ja Alaturki ja Onni mahdollisesti. Parasta vauhtia yhteisö. Kiiski Racing ei nopein, mutta komein kuljettaja kaksikko. Kiitos. Kiitos. Ihana. Oi, Ihana. kiitos. Otaks me lisää? Joo. No terve. Aivan ihana. Eikös me ole laina? Oi, mä menin ihan sanattomaksi. Mistä moidetaan? Kun ystävänpäivä, niin muistetaan jotenkin. Mahtavaa. Joo. Mites me nyt muistetaan teitä? No, toivottakaa hyvää. Toivotetaan kyllä. Toivotetaan hyvää ystävänpäivää ja mitä on parhaita rallikisaa teille tähän maalissa. Yritetään. Joo, Kiitos. Murheellisesti, että saa nähdä, että päästäänkö me ykköstä edes läpi, että on ollut sitten vaikka mitä. Äsken hajos akku ja vesipumppu nyt vuotaa ja jarrut on vähän, tulee pumppaamalla ja kaikkea semmoista, että... No, nyt on haastetta. Joo, ja ohjaustehosti lähti äsken pois päältä ja... Nyt pikkusen vastustaa. Kyllä. Mutta hei, ystävänpäivä. Voit laittaa ystävänpäivän terveiset tosta vaikka. No niin, kaikille tutuille hyvää ystävänpäivää. Toivotan teille kivaa rallipäivää. Kiitos samoin.
sekä SM Seinäjoki-rallista Pytty ja Rytty. Aiempina vuosina sitten jotenkin pieni. No terve! No oli pyttyjä ja ryttyjä, niin mitäs tänään tulee? Mä tiedän. Toivottavasti ainakaan ryttyjä. No eihän me nyt niitä lähde. Tää on juhlapäivä kuule, niin eihän nyt semmoista. Kyllä. Onks teillä kaikki mennyt ihan hyvin tänään? Pakkanenkin on laskenut ja aurinko kai kiillitä silmää ja... Hyvä puoli tässä on se, että jos me päästään tästä lähtölavalta pois, niin me päästään pidemmälle kuin viime kisassa, koska viime kisassa me keskeytettiin tähän lähtölavalle. Niin Voi et, hei. Päästään sekalle pätkälle No vielä. nyt pidetään peukkuja. Joo, yritetään päästä nyt Kyllä. maaliin täältä jotenkin. Kyllä te pääsette. Ystävänpäivän kunniaksi. No niin. Hieno homma. Kivaa rallipäivää. Kiitos. Meillä olisi pieni tämmönen ystävänpäivälahja. Niin sulla ja sitten Minä olen Rukku ja hän on Elina. No niin, Elina. Kiitos. Ystävänpäivät. Hyvää ystävänpäivää. Ja sitten viime vuoden tikkarimies lähetti terveisiä, oli antanut teille tikkarit, niin lähetti terveisiä, lämpimiä terveisiä. Kiitos. Ja mä säästin sen Matisen tänä aamuna taskusta. Että mä olen säästänyt sitä kuin aarretta. Oi ihana, nyt on uusi aarre sitten, että onkohan tuo ensi vuonna. Kyllä mä laitan kaikki taskuun. So how was your day? Oh, very long. Yeah, a lot of sitting in the car and waiting for the stages to be open. But yeah, afterwards we are very happy to be in the finish. Good experience, perfect stages. So it was very nice to compete here. We will come back maybe in summer or next winter. Yeah, definitely. That's good to hear. What was the best stage today? Definitely Rukkimaki. It's impressive. Even last on to the stage is impressive. Lots of crest and jumps. So yeah, we were very happy and impressed. Ihan kivahan tuo oli. Haastavat tiet oli ja päästiin maaliin. Se oli nyt ehkä se tärkein pointti tässä rallissa ja saada tästä kokemusta tästä uudesta autosta. Joo, hienosti meni. Hienot tiet oli ja vauhikkaat tiet. Hyvä. No niin, nyt on sylitellä palkintoja ihan niin kuin pitää kilpailussa ollakin, että sen verran voi ottaa otetaan siihen etupuolelle, niin on mukavampi kuvata ja olla täällä pimmeessä, niin ainahan se kiva on, kun saa tonnin sekin kainaloon, niin saa vähän varaosia. Ihan hyvä päivä, siis pätkät oli tosi hyvässä kunnossa, ainakin mitä viikko takaperin oli Laukaalla vähän eri tarina, mutta ykköspätkä oli tosi hyvässä jäässä, mutta se oli tietysti vähän liukas, mutta kaikki muut pätkät siellä oli hyvä pito eikä siinä mitään ja oli vauhdikasta ja teknistä tietä ja tykkäsin ajella ja ei ollut mitään tilanteitakaan ja ajettiin ihan se mitä itse sillä hyvin pääsi, niin kyllä. Se oli ihan kiva päivä. Ja Maitti? Maittas tosi hyvin ja kyllä se ihan hyvin meni. No niin, oliko siellä mitään tilanteita, sanotaanko näin, että? No ei, että koitettiin tulla varmasti, että päästäisiin maaliin. Se on ihan oikein ja hyvin ajettu, kun vielä voittokin tuli tuolla varmalla ajolla. Käydään ensi viikonloppuna Marttilassa 0-autohommissa sprintissä ja sitten olisi Riksu SM, että siellä olisi tarkoitus olla viivalla. Alright, ei mitään. Kiitoksia ja onnea ja menestystä tuleviin kilpailuihin. Kiitos. No näin kävi. Toivakka ralli, odotettu tapahtuma, 3. kertaa tehdään täällä näin. Ja tätä lokakuussa ruvettiin suunnittelemaan, tätä päivää odotettu ja kaikki odotukset on täyttynyt. Upea päivä. Loistava homma ja tässä on tietenkin oman panoksensa antanut meidän Yellow Racing Team, joka aika hyvin on kyllä hoitanut hommat tällä alueella, kun on toimittu. Vai oletko samaa mieltä? Yellow Racing Team, iso kiitos. Todella hienosti toimittu, järjestetty ja se kertoo itsessään 186 autokuntaa, taisi olla täällä vajaa 200 autokuntaa, niin kertoo järjestästä aika paljon, että ne tuo uudestaan. Mites meillä meni? Luoja auta, pidä kurissa, kaidalla tiellä poissa kiusauksista. Luoja auta vaikka tukista, pidä mieli kirkkaana ja paita puhtaana. Päivä meni ihan hyvin. Lähdettiin tuossa vähän yrittämään ja se 1, 2 meni ihan puhtaasti. 2 käytiin pikkusen todennäköisesti vähän hankeen pöllyttäessä, että siinä oli sellainen pari pattia, mistä otti pohjalta sen vähän paremman pidon ja se heitti sisämutkaa siinä, mutta ei oikeastaan muuta tilanteita ollut. Ja tuossa oli tuo viimeinen pätkä iso tie, niin se oli aika liukas jo. Tuntui silleen, että ei piikki pure, mutta tultiin varmasti. Onhan se aina.
aika yllättävän nopeita pätkiä, että se vähän hirvittää välillä, mutta laitetaan kaasupohjassa niin kauan kuin menee. Kyllä. Säkin oot jo jonkin aikaa ajanut, että kyllä niin varmaan rutiinia löytyy tuohon pimeeseen luokkaan. Miten se nuottihomma sitten luonnistus? Kyllä me ollaan sitäkin koitettu muutaman kerran, mutta siitähän ei tule yhtään mitään. Okei, siis kartturin kanssa? Joo, ollaan joo. Niin, okei, eihän se ole muuta kuin pitää pikkusen ruveta vaan reenaa nuottiluokkaan, niin siitähän se lähtee. Tämän kaiken äänentoisto ja kuva on toteuttanut meille ICT ja karttapalvelut Peltonen. Hyvää Hannu. Yes. Ja Mut taas yksi ihana, mahtava, upea ystävänpäivä, rallipäivä on kulkassa. on. Ja kiitos tietysti kilpailijoille ja huollolle ja kaikille katsojille täällä ja siellä ruudun takana myös. Meni tosi hyvin ja kaikilla oli tosi mukava. Meni se oikein? Meni oikein. Hyvä, Somi! No niin, se oli tässä. Akku loppuu justiin. Kyllä, piippaa ihan tuuttaa punaisella. No niin, nähdään seuraava kerran. Missä? Tää oli se viimeinen ralli, mutta